Joo, eli minun nimeni on Pavlos, sukunimi Vadesse. Ja mä opiskelen nyt merkonomiksi. 2006 olen aloittanut nämä opinnot ja nyt on kolmas vuosi meneillään. No mä oon kotoisin Etiopiasta. Ja nyt sitä asun kyllä ihan Helsingissä. Mun toiveeni olisi, että voisin tähdätä tulevaisuudessa tämmöiselle kaupalliselle talous- ja hallintoalalle. Ja toivoisin työllistyväni joko pankkipuolelle tai sitten palkanlaskentaan, kirjanpitopuolelle. Ja nythän mä siis tosiaan opiskelen merkonomiksi ja haluan, eli toteen just näihin keskittyä, näihin kolmeen, mitä sanoit tässä, että tämmöisiä tulevaisuuden toiveita. Harvoin tosiaan on työpaikkoja tarjolla, että vaatii varmasti mullekin lisää opiskelua sitten, että voisin työllistyä sille alalle, että voi olla, että täytyy jatkaa sitten tosiaan opintoa esimerkiksi tuonne korkeakoulun puolelle ja sitä kautta sitten kenties työllistyisin. Mä olen kiinnostunut ylipäätänsä maailman asioista, maailman menosta, politiikkaa seuraan, se mua kiinnostaa ja urheilu joo. Mä hain merkonomiopintoihin ja pääsin sitten ihan helposti siinä opiskelemaan ja tässäkin mä kerronkin tuossa, että mitä tulevaisuutta odotan ja toivon, että just mainita ja markkinointiala olen nyt tässä opiskellut 3 vuotta melkein ja ihan kivasti on mennyt, jo joitakin vaikeuksia totta kai tullut eteen, mutta ja osa opiskelusta on ihan suht helppoa ja tukea olen kyllä tarvinnut, mutta ihan kivasti on sujunut ja olen tyytyväinen tässä mun opiskelussa, että olen kehittynyt ja oppinut asioita, että mutta tuki on ollut tärkeä opiskeluaikana. No jos joku opetettava asia on todella vaikea, niin sitä mä oon mennyt ihan henkilökohtaisesti opettajan luo keskustelemaan ja oon saanut sit siinä tämmöistä yksityistä opetusta, yksityistä tukea. Ja sitten vapaa-ajalla on voinut materiaaliin tutustua ja sitä kautta opiskella itsenäisesti. Ja tosiaan tuo henkilökohtainen kohtaaminen opettajan kanssa se on ollut hyvä. Ja sitten tämmöisessä luokkaopetuksessa niin ei se oikein mulle ihan täysin riitä se opetustilanne, että tarvii monesti sitten just, että on ihan opettajan kanssa kaksistaan keskustele asiasta. Ja sitten tosiaan jos on jotakin vaikeuksia, niin saa materiaalia siihen, että on sitten tenttitilanteessa helpompi pärjätä. Nämä on ollut tärkeitä asioita. Mutta työpaikalla sitten, niin että jos on viittomakielinen tai jotenkin muuten vaikka vammainen, niin silloinhan on vaikeampi työllistyä. On tosiaan tämmöisiä ennakkoluuloja ikään kuin joku merkki otsassa, että nyt enemmän kyllä niin kuin esimerkiksi sokeathan on perustanut yksityisiä yrityksiä itse sitten, että mutta sitten meille viittomakielisille on erinäköisiä ongelmia, jos tuo suomen kielen tuottaminen, ymmärtäminen ja sitten just nämä ennakkoluulot, että eihän kuule voi saada työpaikkaa, että toi on metallialalle, tietokonealalle, että et meidän täytyy vaan yrittää näyttää toteen, että kyllä me pystytään, että ei sen suomen kieli ei se voi tulla niin kynnyskysymykseksi, että tärkein on vaan se asenne siihen työhön ja se itse työn tekeminen, että ollaan kuitenkin sen verran niin kuin visuaalisia ihmisiä, pystytään moneen asiaan, että ja kotona tietokoneella tehdään jo kaikennäköisiä hommia, että visuaalisesti voi neuvoa moniakin asioita, että tällaisia täytyy toteen näyttää. No tietysti jos opettaja ei ole koskaan niin kuin tavannut, jos tulee niin kuin vieraana ja justiinsa erityiskouluun, niin
niin siihen pitäisi siihen asiaan vaikuttaa, jos hänellä on jotakin ongelmia ja asenneongelmia, niin on omaan. Tiedän meistä, että luulee, että erityisopiskelijat on jotenkin vähän älyisempiä, että näin ei todellakaan ole, että ihan fiksuista ihmisistä on kyse, että on vain oma erilainen opiskelutapa. Että tällaisia ongelmia ja asenteita pitäisi kyllä vaikuttaa, että tosiaan tuli sitten isompia ongelmia ja kriisejä. Ja muutamia asioita tosiaan tarvitsisi etukäteen kertoa ihan, että mistä on kyse. Ja kyllä mä luulen, että sen jälkeen homma menee ihan kivasti. Niin tosiaan silloin yläasteaikoina niin kuulin tämmöisen jutun vaan, että yksi siellä koulun vanhempi oppilas meistä puuroista oli saanut vähän kommenttia huonosta käytöksestä, että toisella kaupungilla liikenteessä liikkuessaan niin joku kuuleva oli tehnyt tämmöisen huomioon hänen käytöksestä, että se oli vähän epäsopiva hänen mielestään ollut. Ja itse ymmärtäisin kyllä näin, että käytös on ollut ihan sopivaa, että ei meille kuulella mitään huonoa käytöstä yleisesti ottaen ole. Että viittomakieli on vaan erilaista, se kuuluu meille, että me saattaa olla joskus vähän tämmöisiä vihaisen voimakkaita kasvoilmeitä sen näköisiä, että voi luulla jotakin, että kun viitotaan vauhdikkaasti. Että ei mulla olisi oikeastaan muuta tullut mieleen.